30. Viisitoista. Vuorossa lähtö 8, Kepwell, pikkukunkku, 5-vuotiaat, Orit ja Ruunat, ryhmä jo 2100 metriä. Tulevaisuuden ja nykyhetken tähtiä mukana. Velvasseli, Metsärinteen pommi, Myrskyluodon Janne, Välkkeen valtikka, Tuhti Kersantti, James, Vahvistus, Vale Elli. Takariviin Paavolan Hurmos ja Luja Usko autoliikkeellä. Sata metriä starttiin. Lähtö hyväksytään laukkanumarille 3 Myrskyluodon Janne, 8 Vale Elli käynnistyy aivan omaa tahtiaan heittämällä kärkeen. 1 Velvasseli ottaa asemat johtavan takaa, 2 Metsärinteen pommi. Sisärataa pitkin kolmantena, toiselle ilman vetoapua 4 Välkkeen valtikkaan, sen takana 9 Paavolan Hurmos, se on toinen ulkona. 6 James ottaa asemat kolmannesta ulkoa, 4. sisälle 10 Luja Usko. Sisärataa pitkin tulee seuraavana 5 Tuhti Kersanttiin, sitten haparoineet 7 Vahvistus ja 2 Evan 3 Myrskyluodon Janne. Takasuoraan mennään ja puolikas tulee täyteen numero 8 Vale Elli komennossa ja puolikkaan tempo on 22.5. Puolitoista kierrosta matkaa maaliin, Kepwell pikkukunkku lähdössä. Reipasta tempoa vetää kärjessä numero 8 Vale Elli. Sen takana tulee 1 Velvasseli jonossa, 3. 2 Metsärinteen pommi, 4. jolossa 10 Luja Usko, 5. 6 James. Toista rataa numero 4 Välkkeen valtikka. 3 Myrskyluodon Janne, alun pitkä laukka, hylätty pitkä laukka numero 3. Toisessa ulkona viimevuotinen Kriterium Sankari 9 Paavolan Hurmos, 3. ulkona on numero 6 James, sisärataa 40 Luja Usko, 5. sisällä on 5 Tuhti Kersantti, pääryhmässä mukana 7 Vahvistus. Kilometri tulee täyteen numero 8 Vale Elli komennossa ja kilometrin väliaika on 26.0. 2.6 polkee kärjessä herkän oloisena Vale Elli, johtavasta mittaparirakoa. 1. Velvasseli kakkosena, sitten 4. Välkkeen valtikka, jonka takana on 9. Paavolan Hurmos. Sitten toista rataa, osin jo 3. kerrataa 6. James, 8. Vale Elli lähtee tällä hetkellä pienelle karkumatkalle. Se johtaa 15 metrillä. 1. Velvasseli on kakkosena, Välkkeen valtikka kolmantena. Nyt iskee kiriin Paavolan Hurmos. Jani Ruotsalaisen Kriterium Sankari lähtee kolmannelle, kärkeen on parikymmentä metriä matkaa. Numero 8 Vale Elli johtaa, Kepwell pikkukunkkua ja kolmannen puolikkaan tempo, se on 23.5. Pikkukunkku lähdössä, 2 hevosta alkaa erottua, nuo ovat tutut kilpakumppanit, Vale Elli ja Paavolan Hurmos. Kriterium kaksikko on omilla teillään, muut jäävät joka askeleella vahvistuslaukkaa. 3. Velvasseli, 4. Välkkeen valtikka, sisällä seuraavana pussissa Metsärinteen pommi ja 2 kovan gladiaattorin kauppa tämä jälleen kerran on. Kärjessä on Vale Elli, Henri Bolström, Paavolan Hurmos ja Jani Ruotsalainen kakkosena. Vale Elli johtaa, Paavolan Hurmos kirittää. Vale Elli vastaan Paavolan Hurmos. Kaukana takana Tuhti Kersantti nousee kolmosmatsiin, mutta jälleen Bolström ja Vale Elli. Päätöspuolikas 20.0.